Ehkä kaksi juttua. Ensinnäkin haluaisin, että se olisi ihan tavallisena arkiapuna kodeissa siellä täällä auttamassa sitä elämän rytmin löytymistä siellä ensimetreillä uuden juniorin kanssa ympäri maapalloa. Mutta toinen juttu on ehkä sitten tutkimusvinkkelissä itsellä kiinnostaa. Se on suuri mysteeri, että miten se pieni elämä siitä lähtee menemään eteenpäin ja mitkä vaikuttaa siihen, että esimerkiksi että sä pääset siihen hyvän unirytmin kiinni ja mitkä voi rösäyttää sitä, niin tutkia ja ymmärtää sitä enemmän, että toivottavasti me 5 vuoden päästä ymmärretään hiukan enemmän myös siitä. Pienten lasten uni, sitä on tutkittu kovasti, mutta aika vähän siitä vielä lopun perin tiedetään. Miten Boogie Software valikoitui yhteistyökumppaniksi? No, Suomi ja Oulu on hirveän hyviä paikkoja tehdä tämmöisiä monimutkaisia insinöörijuttuja, jossa tarvit vähän insinöörikielellä sanottuna hardware-osaamista ja software-osaamista ja pilviosaamista ja niin poispäin. Niin Oulu on hyvä paikka, täällä on monia toimijoita, kokeneita toimijoita ja me muutamia haastateltiin ja kyseltiin ja sitten Boogie valikoitu siitä mukavimmaksi, että alettiin sitten töihin. No ehkä semmoinen monipuolisuus, että mitä me ollaan Nukussa tekemässä, niin se on aika moniulotteinen juttu ja siinä tarvitaan tosiaan hyvin monenlaisia osaajia, niin Boogilta löytyy monenlaisia osaajia ja sitten monesti Boogien kaverit hoksaa jo etukäteen ajatella jotakin semmoista asiaa, mikä tulee käytännössä vastaan vasta myöhemmin, mutta että kannattaa jo varautua etukäteen siihen, niin se on ollut mukavaa huomata, että osataan ajatella moniulotteisesti ja pyrkiä myös ennakoimaan. Kovaa työtä se on ollut, että se on niin kuin kaikki uuden tekeminen, niin se on välillä menee myötätuulessa ja välillä vastatuulessa ja samanlaista se on Boogien kanssa ollut että monia kiperiä pulmia on tullut vastaan ja sitten niitä on porukalla ratkottu ja menty eteenpäin, niin semmoista mukavaa ja vaihtelevaa ja monipuolista. No se on ehkä kaiken paras, kun on ollut joku oikein visainen pulma ja monesti se pulma voi olla hyvin monisyinen, että pitää ensin ratkaista jossakin päin joku ja sitten päästään ratkaisemaan joku toinen juttu ja sitten vihdoin hoksata, että no näin me saadaan toimimaan tämä kokonaisuus yhdessä. Niin sitten kun semmoisen visaisen pähkinä saa ratkaistua, niin se on sitten mukava porukalla huomata, että no tuokin tuli nyt tuosta kuntoon. Yes, siinä se oli. Kiitos paljon. Kiitos. Nuku on vuonna 2016 perustettu suomalainen teknologiayritys, jonka tavoitteena on auttaa vauvoja ja perheitä nukkumaan paremmin. Nukun kehittämä monipuolinen unialusta on vauvoille tarkoitettu unialusta, joka rauhoittaa vauvan uneen äänen ja värinän avulla. Alusta auttaa koko perhettä luomaan terveellisiä unitottumuksia, jotka tekevät nukkumaan menosta helpompaa. Nuku on työskennellyt tiiviissä yhteistyössä pohjoismaisten vauvauniasiantuntijoiden, neonatologien ja tutkijoiden kanssa, kehittääkseen ratkaisuja, jotka mahdollistavat vastasyntyneiden ja vauvojen yksilöllisen multisensorisen stimulaation. Tämä moniaistinen stimulaatio on tarkoitettu rauhoittamaan ja auttamaan vauvoja palaamaan uneen myös yksin. Tämän lisäksi Nuku keskittyy rakentamaan uusia työkaluja vauvojen uni- ja aktiivisuustietojen keräämiseen sekä koneoppimiseen ja tekoälyn soveltamiseen uusien tutkimusten läpimurtojen mahdollistamiseksi. Boogie Software on ollut Nukun teknologiakumppanina syyskuusta 2022 alkaen. Intensiivisen tekemisen jälkeen nyt ollaan tilanteessa, jossa ensimmäinen kaupallinen versio päästään julkaisemaan. Erityisen hienoa yhteistyössä on ollut molemminpuolinen avoimuus ja Nukun luottamus Boogien vahvaan tekemiseen. Jokainen steppi projektissa ollaan otettu yhdessä ja molemmat osapuolet ovat olleet koko projektin ajan samalla kartalla. Ihan triviaalia tällaisen uuden innovaation rakentaminen lähes tyhjästä ei luonnollisestikaan ole ollut, mutta kummankin osapuolen ymmärrys siitä on ollut yhtenä avaintekijänä korkealaatuiseen valmiin tuotteen valmistumiseen. No, minä olen Karo Launonen ja mä teen tätä sulautettua kehitystyötä tälle laitteelle. Minä olen Mikko Jokinen ja mä hoidan mobiilipuolta. No, minä olen Veikko Leppävuori ja minä olen ollut tässä tämän projektin softapuolella Boogien osalta vähän niin kuin projektipäällikkönä ja sekatyömiehenä tekemässä vähän
vähän kaikenlaisia asioita ja vähän yleensä ottaen katsomassa tämän systeemin perään täällä meidän päässä, että asiat menee eteenpäin ja kommunikoinut paljon niin kuin tuonne asiakkaan suuntaan niin kuin määritelty ja ihmetelty, että mitä seuraavaksi tehdään. Tämän tyyppistä. Joo, mä oon Marko Nousiainen ja roolinahan mulla on tässä, että mä oon tuosta elektroniikasta vastannut aika paljon. Eli ihan siitä lähtien, kun ensimmäisiä niin kun ideoita ja muuta oli. Ja tavallaan se elektroniikkasuunnittelu on ollut mulla niin kuin vastuulla ja sitten on tuohon laiteläheiseen softaan myös ollut siinä mukana, että auttanut lähinnä näitä muita kollegoja siinä. Taisi olla puolen vuoden jälkeen, kun tätä oli prototyypattu ja aloin sitten tulin tähän mukaan niin kuin tuotteistamaan tätä sitten. Mä olin ihan alusta asti mukana tässä, eli syksyllä 2022. Ne on ollut tässä mukana ihan siitä hetkestä, kun nukulaiset tuli ensimmäistä kertaa Boogielle keskustelemaan siitä, että voitaisiko tämmöistä asiaa lähteä tekemään. Eli oikeastaan niin kuin myynnistä alkaen. Ihan ensimetreiltä asti. No mä hyppäsin siihen marraskuun alussa käytännössä, mutta olin sitä ennen jo tehnyt siihen niin kuin ihan niin kuin osa-aikaisesti hommia, lähinnä sitä elektroniikkasuunnittelua ja muuta. Mutta sitten ihan marraskuusta täysaikaisena. No se on varmaan niin kuin aina mitä hakee kaikista projekteista, että oppii uutta ja kehittyy ja tulee semmoisia ylittää itsensä. Se on aina parasta, mihin tähtää. Mukavinta on ollut se, että on päässyt tekemään ihan tyhjästä tämmöistä tuotetta ja kokemaan ne kaikki tekemisen haasteet. Tässä on niin kuin oikeasti semmoista niin kuin hyvää tarkoitus ja hyvä ajatus ja niin kuin mielenkiintoista tekemistä. Se on ollut ehdottomasti parasta. No, kyllähän tässä mukavinta on ollut se, että tämä on kuitenkin niin kuin tuotteena hyvin semmoinen mielenkiintoinen ja toisaalta hyvin semmoinen inhimillinen ja semmoinen humaani laite. Että jos ajatellaan, että pystyy omalla osaamisella ja muulla niin kuin auttamaan tavallaan tällaisia hyvin pieniä vauvoja ja heidän niin kuin ensi taivaltaan, niin onhan se silleen niin kuin palkitseva tunne sitten. No tämä on vaikea kysymys, kun ei minulla mitään erityisosaamisia edes ole, mutta hyvin monenlaisia asioita. On päässyt verestämään vanhoja muistoja, kirjoittelemaan ihan iänaikuista C-ajurikoodia ja opiskelemaan kaikkia uusia laitteita ja tekemään asioita, joita en oikeasti tiennyt edes enää osaavani, mutta tässä on moni muu tekijä ollut paljon enemmän erityisosaajana. Minä olen ollut enemmän vaan semmoisena sekatyömiehenä ja päältä katsoen. No mulla on aika pitkä kokemus tuosta elektroniikkasuunnittelusta ja yleensäkin näistä sulautetuista järjestelmistä ja tavallaan tämä on ollut niin kuin tosi mielenkiintoinen, niin kuin miten on voinut käyttää sitä omaa osaamista, että on voinut olla siinä elektroniikkasuunnittelussa ja siinä sulautetussa tavallaan mukana ja sitten on päässyt vielä tekemään tavallaan sitä laiteläheistä softaa, että sillä lailla niin kuin koen tämän erittäin niin kuin mielenkiintoisena ja sellaisena itselle sopivana projektina osaamisen puolesta.